Sinisessä kulmassa Eetu Röpelinen ja punaisessa kulmassa Peik Bäckström. Yksi piste punainen. Yksi piste punainen. Yksi piste sininen. Miekka kaa. Oikein! Tuomarit. Yksi piste sininen. Yksi piste sininen. Miekka kaa. Kaksi pistettä punainen. Miekka kaa. Oikein! Tuomari. Yksi piste sininen. Yksi piste sininen. Miekka kaa. Ei pisteitä. Piste sininen. Miekka kaa. Seis. Tuomari. Yksi piste punainen. Yksi piste punainen. Miekka kaa. Yksi piste punainen. Yksi piste punainen. Miekka kaa. Kaksi pistettä sininen. Miekka kaa. Point. Seis. Tuomari. Ei pisteitä. Miekka kaa. Aika. Aika. Alright, tuomat valmiina. Pöytä valmis. Ottelijat valmiit. Otellaan. Tuomari. Yksi piste punainen. Yksi piste punainen. Otellaan.
Ei pisteitä. Otellaan. Hei! Tuomari. Yksi piste sininen. Yksi piste sininen. Otellaan. Hei! Tuomarit. Yksi piste molemmat. Ei pisteitä. Otellaan. Tuomari. Yksi piste molemmat. Ei pisteitä. Otellaan. Tuomari. Yksi piste sininen. Yksi piste sininen. Otellaan. Kaksi pistettä sininen. Tuomari. Kaksi pistettä sininen. Kaksi pistettä sininen. Yksi piste punainen. Kaksi pistettä molemmat. Ei pisteitä. Otellaan. Yksi piste punainen. Yksi piste punainen. Otellaan. Yksi piste punainen. Otellaan. Tuomari. Yksi piste molemmat. Ei pisteitä. Otellaan. Tuomari. Yksi piste molemmat. Ei pisteitä. Otellaan. Aika. Aika. Toinen erä sininen. Aika. Jes, tuomari valmis. Pöytä valmis. Ottelee valmiin. Otellaan. Jes, tuomari. Ei pisteitä. Ei pisteitä. Otellaan. Pysy. Tuomari. Yksi piste molemmat. Ei pisteitä. Otellaan. Pysy. Tuomari. Yksi piste punainen. Yksi piste punainen. Otellaan. Ei pisteitä. Otellaan. Piste. Hei, tuomari. Yksi piste sininen. Yksi piste sininen. Otellaan. Kaksi pistettä punainen. Otellaan. Kolme. Tuomari. Kaksi pistettä punainen. Kaksi pistettä punainen. Otellaan. Pisteitä. Otellaan. Tuomari.
Yksi piste sininen. Katellaan. Ei, tuomari. Yksi piste molemmat. Ei pisteitä. Katellaan. Tuomari. Kaksi pistettä punainen. Otellaan. Yksi piste sininen. Otellaan. Tuomari. Kaksi pistettä punainen. Erä punainen. Siirretään saaren dettiin, koska 1-1 saadaan. Eli X-suorma. Valmis.